Viikon mediapuheen aihe on ollut toimittajien joukkopako Ylestä. 2 uutis- ja ajankohtaistoimituksen nimekästä toimittajaa siirtyy konsulttitoimisto Miltonin kriisiviestiöiksi ja uutisankkuri Marjo Rein irtisanoutui muuten vain. Tai ei aivan muuten vain, sillä lähtiessään hän kritisoi somessa Ylen uutisia sirpaleisesta materiaalista ja selfie-journalismista. Hänestä on myös noloa, että TV-uutisten katsojia kehotetaan katsomaan verkkosivulta, mikä donitsi olisit. Osuvasti sanottu. Toisenlaiseen journalismiin pyrkii keskiviikkona ensimmäiset sisältönsä julkaissut Uusi Juttu. Sitä tekee parikymmentä kokenutta toimittajaa, joista monella on taustaa isoista mediataloista, myös Yleltä. Ensimmäinen fiilis uudesta jutusta on virkistävä. Aamupuuron eli päivän uutiskoosteen lisäksi tarjolla on muutamia pidempiä juttuja ja pureskeltuja näkökulmia. Ei kuitenkaan liikaa, sillä tavoitteena on tarjota vain tärkeimmät päivän aiheet. Jutut voi lukea tai kuunnella. Ei tekoälyn, vaan oikean toimittajan kertomana. Vilkkaassa kommentoinnissa Uuden Jutun jäsenet ovat ottaneet kantaa perinteisestä mediasta poikkeavaan puhekielisyyteen. Toiset tykkää, toiset ei. Mutta summa summarum, vahva suositus Uudelle Jutulle. Hyvää perjantaita!